No niin, saadaan tänne Bartaveke YouTube-kanavalle haastattelu sitten Kalpan U15, eli 07 syntyneistä Eero Hildén haastattelu. Morjesta Eero. Terve. Ollaan täällä Myllypuron jäähallilla. Täällä on tosiaan käynnissä tämmönen viimaturnaus, U15-turnaus. Pari peliä Kalpalla on ollut. Miten Eero, pelit on mennyt? No, eka peli meni ihan hyvin. Voitettiin Kärpät, mutta tää toka Tepsi-peli, että ei ollut ihan meidän peli. Ei tehty mitään parasta peliä siitä, että hävittiin, mutta ihan hyvin on mennyt muuta. Kyllä. Eero Hildén nauttii kuitenkin melkoista suosiota tuolla fanien keskuudessa varmaan, kun Partaveken inboxit on ollut ihan täynnä pari päivää, että Eero pitää saada haastattelua. Nyt ollaan saatu yleisön pyynnöstä sitten Eero tähän kameroiden eteen vihdoin ja viimein. Miltä tuntuu Eero tuommoinen kova suosio? Ihan hyvä. Kyllä mä oon tottunut jo tähän suosioon. Mä oon niin suosittu äijäni. Niin sä oot tottunut jo siihen? Joo. Okei. Okay. Kyllä. Kaksi peliä tänään. Kärppiä vastaan eikä 3-2 voitto. TPS vastaan sitten pari maalin tappio. Joo. Millä fiiliksillä kaiken kaikkiaan avauspäivän jälkeen? No ihan hyvillä. Vähän harmittaa tämä äsken tappio. Joo, mutta ihan hyvillä mielillä huomiseen. Kyllä. Joo. Minkälainen Eero Hildénin tarina tai tausta on? Että milloin kiekkoilu aloittanut ja mistä? Aloitin joku muutama, ehkä 5 vuotta sitten jääkiekon, kun kaveri ehdotti sitä. Sitten mä oon pelannut sitä sen 5 vuotta. Kalpassa? Kyllä, koko ajan. Okei, onko muita liikuntaharrastuksia ollut? On, mä talvella laskettelen aika paljon. Talvella laskettelen paljon? Kyllä. Kyllä, kyllä. Onko jotain suosikki jääkiekkoilijaa sulla? No eipä nyt varsinaisesti. Ei sen kummemmin? Ei. Seuraako Kalpan liigajoukkueen pelejä? Kyllä, mä aika paljon. Käykö paikan päällä Niirolassa katsomassa? Välillä. Joo. Löytyykö sieltäkin, että suosikki pelaaja? No ei siellä nyt mitenkään hirveämmin. Okei. Miten teidän joukkue kaiken kaikkiaan? Minkälainen joukkue teillä on tämä U15-joukkue? Ihan hyvää, kannustavaa ja osaa tsempata tilanteessa. Mikä on äänen päälle käynyt? Onko tullut huuettua pukukopissa? On ehkä vähän. Pitikö kunnon palopuheen sitten tuossa Tepsi-pelin erätavoilla? Kyllä. Ahaa. Minkälaisia on Eero Hildénin palopuheet erätavoilla? Mitä siellä käydään läpi? No... Käydään kannustavia puheita, että miten lähdetään seuraavaan erään. Kannustavia. Hyvällä vauhdilla. Että... Piskasit kovasti joukkuetta. Kyllä. Mutta se ei aivan riittänyt sitten. Ei ihan. Kuinka kova... Niin, selvästi aistii sinustakin, että vähän ottaa koville tuo tappio TPS:ää vastaan. No joo. Mutta eihän tästä voi muuta kuin kääntää katset eteenpäin ja huomisen päivään. Kyllä. Joo. Haluatko Eero Hildén laittaa vielä haastattelun loppuun jollekin terveisiä? No kyllä mä laitan tuolle omalle joukkueelle Lauri Hyttiselle ja Kärpiltä Leevi Pontulle, että komea takapiska. Eikö Leevi Pontula komea takapiska? Joo, kyllä. Kiitos haastattelusta Eero Hildén ja päästetään äijäkin. Onko teilläkin syöntiin lähtö? Syömään lähtö? Minä Partaveke lähtee kanssa syömään. Mä en oikein koko päivänä kerennyt syödä, kun on selostellut. Niin lähetäpä Eero syömään. Kyllä. Selvä, kiitos ja kiitos. Moro.